Haasteet, joita me Savonlinnan oopperajuhlilla lähdemme ratkaisemaan, liittyvät toisaalta meidän pitkäaikaiseen strategiaan, sen uudistamiseen. Meillä on ollut pitkään sama pohja käytössä ja nyt oli selkeä tarve uudistaa sitä. Ja strategisiin haastealueisiin liittyvät muun muassa oopperataiteeseen, kansainvälisyyteen sekä sitten linnaelämykseen liittyvät asiat. Ja näitä me on tehokkaasti ratkaissut tämän prosessin yhteydessä. Me päätimme oopperajuhlilla valita ulkoisen fasilitoijan, jotta saimme sujuvuutta ja selkeämpää suuntaa tähän strategiaprosessiin. Ja se oli erityisen tärkeä valinta tämän strategian etenemiseksi. Suurin hyöty tästä prosessista oli se, että johtoryhmätyöskentelymme parani ja se tehostui ja me saimme fokusoitua oikeisiin asioihin tässä strategiatyössä. Me tiivistimme, me yksinkertaistimme strategiaa ja sitä kautta saimme tehokkaamman, selkeämmän lopputuloksen. Tämä fasilitoijan kanssa tehty strategiatyö selkeästi muutti minun omaa ajatteluani siitä, miten strategia kannattaa työstää, ja se myös varmasti antoi jokaiselle meidän tiimin jäsenelle uutta ajateltavaa. Tällä hetkellä strategiaprosessi on johtanut siihen, että olemme saaneet otettua mukaan koko henkilökunnan ja jalkautettua strategiatyötä koko henkilöstölle, ja tämä on antanut sitten meille yhä laajempia näkökulmia siihen, mitkä strategiassa olevat asiat ovat tärkeitä. Palaute tästä strategiatyöstä on ollut, että se on ollut innostavaa, se on ollut motivoivaa, se on ollut myös joskus hengästyttävääkin, mutta hyvällä tavalla. Suurin oivallus minulle strategiatyöskentelystä oli se, että asiat eivät ole pelkästään abstrakteja. Ne ovat myös abstrakteja, mutta ne ovat myös samalla hyvin käytännönläheisiä. Ja tässä on se juju, pyrkiä löytämään asioita, jotka toimivat sekä abstraktio- että käytännön tasolla. Suosittelen hyvin lämpimästi fasilitojen käyttämistä strategiaprosessissa. Se antaa, niin kuin sanoin, johtoryhmälle tehoa työskentelyyn, se tuo uutta näkökulmaa ja säästää meidän aikaamme.